Kaiken hakukoneoptimoinnin ja internetmarkkinointin perusta on hakusanalista, avainsanalista toisin sanoen. Näytän nyt, miten sellaisen voi helposti ja nopeasti laatia. Syötä Googleen hakusanaksi avainsana työkalu. Hakutuloksissa aivan ensimmäisenä on Googlen oma avainsanatyökalu, joka on ehdottoman hyvä ja tehokas tapa laatia listauksia. On näitä hakukoneita monia, on Yahoota ja MSN ja muita, mutta Google dominoi kyllä Suomessa hakukonemarkkinoita. Yli 95% käyttää Googlea. Otetaan nyt esimerkki, miten tällä koneella voidaan laatia listauksia. Oletetaan, että markkinoit auringonsuojakalvoja. Auringonsuojakalvo. Tämä voi syöttää myöskin synonyymejä jo tässä vaiheessa, vaikka lasien tummennus. Kun sitten on lista laadittuna joistakin avainsanoista, niin sen jälkeen klikataan nappia avainsana ideoida. Google nyt selaa tietokantaa ja etsii sieltä kaikkia niitä hakusanoja, joita on käytetty näiden hakujen yhteydessä. Ja tässä heti ensimmäisenä saamme tuloksen, miten lasien tummennushakua on keskimäärin kuukaudessa haettu 1900 kertaa ja auringonsuojakalvohakusanaa 260 kertaa. Täältä oikealta näitä voi sitten klikkaamalla lisätä listaan. Ja klikkaamalla näitä otsikoita voidaan järjestää nämä hakutulokset tuon otsikon mukaisesti. Voidaan nähdä, millä hakusanoilla on tehty eniten hakuja. Eli täältä listasta voidaan sitten katsoa, mitkä näistä nyt liittyvät omaan liiketoimintaan ja klikata aina oikealta sitten lisää. Tummennuskalvotkin kuuluvat tähän. Kun sitten on käyty koko lista läpi, niin sen jälkeen tämä lista on tullut tänne oikealle puolelle sivua ja sen voi ladata tästä linkistä sitten tekstitiedostona omalle koneelle. Ja siinä on arvokas tiedosto. Se on yrityksesi koko internetmarkkinoinnin perusta.